Heippa rallaa Se olisi jo ihan itse ystäväni Kepan kanssa. Morjens. Kepan tallilla. Me tultiin taas kattelee tänne, mitä tota, täällä projektit edistyy. Ja samalla testataan näitä Roden uusia mikkejä. Meillä on, on tässä nämä Rode Wireless Q2. Että saa 2000 tota ääntä sitten kun toinen kuvaa, niin me voidaan palloilla tässä ihmetellä. Eli kerros nyt, niin mikä tämä sun projekti oli, mikä Toyota ja... Toyota minkä... Corolla 20 vuosimallia 75. Niin, se on vuoden nuorempi kuin minä. Niin. Joo. Ja sä oot niin lyönyt sen ihan atomeiksi ja pellille raapinut ja tehnyt peltityöt ja... Joo. No. Kaikki kyljet vaihtanut ja Maalannut sisältä ja ulkoista. Niin, on pohjavärissä nyt sisältä ja pohja-alapuolelta. Että... Joo. Ja toi on kyllä hyvä, että se on tuossa grillissä. Niin... Joo. Niissä kaksi moottoripukkia, mistä sä oot ton grillin tehnyt. Joo. Joo. Es... sitten sen oman nivan kanssa tehdä samanlainen, samanlainen ratkaisu saisi sen sitten pörräämään. Niin. Tämä on peräkärryn akseli on takapäässä täällä alla, että saa renkaat siihen etupäässä on ollut toi... Vetokuula. Cool. Niin, taka toi Laurassa olevat pyörät on niin, ollut etupäässä juu, noin, tuolla. Totta. Mä otin pois tieltä että... Joo, näkee sisältäkin. Ja... Ne on, joo, nyt ei näy ne kylkipalat isot mitkä vaihot, mutta ne on ja kyllä on mm. niinku vauhilla on teristynyt ja löytyy sitten Kepan talli nimellä, mä laitan linkin tähän perään, niin löytyy videosarjaa tästä, eli mikä on oikeasti hyvää, suosittelen katsoa. Ja tässä juotiin just kaffeet, eli täällä on hyvä ihmisen ollut olla. Ja sitten tota, löydettiin semmonen, mikä olisi mun tallissa erittäin hyvä. Kun on sähkön kaa, kun se maksaa paljon ja ei, ei ole Tämmönen säteilylämmiti. eikö tää säteilylämmitin, eikö tämä säteilylämmitin nimellä? Joo. Sinne 11-kiloinen pullo. Meillä on niitä kaasupulloja, niin tommonen olisi hyvä. Hyvä ja sit se pitää niin pienen ienen vaata hyvä, että jos hiirikin kävelee, niin tulee enempi melkein iäntä. Niin Toi olisi siellä mulla hyvä. Mä oon lämmitellyt selkääni tässä samalla ja tuli mieleen, kun sulla on tässä tämä kanttikone. Minun mm. Mun pitäisi joskus ottaa kasa pellejä mukaan ja kääntää Juu. sunkaan. pitää tuplakantit, niin sitten on mukavampi tehdä jotain ove alareunaa tai muuta. Niin, on. Niin aikoinaan, kun tutun pellisepän kanssa tei hommia, niin se Me. opetti, että siitä tunnista, kun teet ikkunapeltejä ja näitä kaikkea tuplakanttia aina. Niin joo sitten on tuo sikkikona, jos tarvitsee sillä jotain niin tehdä. Jo. Mullakin on olemassa jossain. Pitäisi Se etsiä... on tuo nurkassa nyt. Joo. Etsiä tota... omaa se ja kasata, mutta niitä osia on. Ja englannin pyörää varten olisi osia olemassa, mutta pitäisi vaan rakennella se niin. vähän c mallin. Sulla on kanssa on kunnon kolmijalat täällä Joo. Siinä ja tämä on hieno, että sulla on kunnon työkaluvaunut. Mulla on se, mä sanon minareetiksi sitä omaa, missä on tämä ammat, Lahden ammattikoululta ostettu se muutama vetolaatikko ja sitten rakentanut itse siihen omasta päästä joku romulavalta lyödetty kaappi, se ei hitsannut niitä kasaa ja pyörät no. alle. Niin. Yksi on vielä tuolla semmoinen kaappimalli, missä on pari hyllyä vaan siellä. Se ei oikein ole kätevä. Joo. Se on kauhean tukeva sillä, lailla, että jos jotain moottoriakin laittaa, niin sen päällä on hyvä nostaa moottori kanssa. Joo. Aivan. Mä oon mä käynyt aika monta kertaa täällä. Nyt mä hokasin yhden asian tällä kertaa, kun katsoo tuonne takaseinään. Siellä on asuntovaunu. Se on asuntovaunu takaseinä. Toi, minkä Kepa on vetänyt maalannut mustalla ja missä on keijon tarraki, rtr tupekeijon, niin Sehän on Monsan asuntovaunu pää ja tai pääty levy ja, onhan siinä sitten Montsan yläpuolella on Keijon oma kuva väärennettynä, <tuh> minkä Keijo sai silloin lahjaksi Oho. Kepalta. Niin. mistä toi Toyota-teksti on? Se on tota Hiluksin takalavasta. No. Muistan, kun mulla oli tommonen ja kaverilla Pasilla tota C mallin kadetti, niin kun ei muuten saanut poltettua kumia, niin mä pidin jarrulla liikennevaloissa omaa, niin se tuli takalaitaa vaste ja poltti kumia. Niin sehän on vähän kiilanokka toi Semmalin kadetti. Tota, nokka, niin siitä tuli lättänokka, kun se aina paukat ja väki ihmeissään. ihmeissä. Että muutaman kerran saattu silloin nuorempana olla aina poliisit ihmettelemässä ja tuumasivakki aina välillä, että Kerran tuli eräs mukava poliisi, mikä myöhemmin tultiin hyviä ystäviä siitä, niin ensimmäinen kommentti, kun se ampun perään, niin saakeli piip, piip, piip. Tämä ei ole mikään hiekkalaatio. <coughs> ja sitten mä pääsin kuin koira veräästä, kun takana tuli kaveri Lahtinen, niin poliisi, tämähän on tämä la, Lahtinen se meni sitä härkkiin ja minä mm. pääsin kuin koiran veräistä, vaikka molinkin ei ollut siinä enempi kuin Sipeluskatuun tultiin kahtakaista eskortilla tykitellen, mm. niin se on, on kaikkea. Me oltiin kanssa aikoinaan niin poliisien seurantalistalla, kun meillä oli yhdeksän hengen Ransitin bussi. Joo, se ei oikein, kun on oikein kunnon rytmipussi. seurasi monta kertaa mm. meitä pitkiä ja pysäytteli. Itse kun saisi Reinin kanssa mallin seatin, niin se olisi kova sana. Joo. Sana ja sinne tota, joku 23 V6 voisi olla hyvä tai 28, joku tommonen, niin se mm. jaksaisi mennä ihan kivasti. Joo. Mutta meillä on tämmöinen, me tultiin tuomaan joulutervehdys Kepalle ja Kepan rouvalle. Ja rouvalle kans kovasti terveisiä tämän videon välityksellä. Me ruvetaan lopettelemaan tässä, niin nähdään sitten videolla, että toimiiko meidän äänet hyvin. Hyvin, että eihän tässä mitään muuta, kuin me jatketaan höpinö... höpinöitä, täällä. Ja tärkeä juttu, erittäin hyvää tota, Joulua teille kaikille katsojille. Muistakaa kepan talli ja vielä se, muistakaa pitää itsestänne toistenne erittäin hyvää huolta. Moikka, moi! moi.